Koirien itsepalvelupesulla Pörrö.piste on nyt avattu Raisioon. Heti sisään tullessa voit laittaa hihnat ja takit naulakkoon ja vaihtaa asustuksen tuohon essuun. Pörrön pääset pesemään altaassa, jossa on ramppi ja lämmintä vettä. Pesulalta löytyy Kris Kristensenin Day to Day shampoo ja hoitoaine. Mikäli tarvitset allergiselle koiralle tai esimerkiksi vaativalle turkille eri shampoot ja hoitoaineet, niin tuothan omat mukanasi. Kuivaamisen tilassa löytyy pyyhkeitä. Altaan siistiminen on tehty helpoksi, koska se on pinnoitettu. Täten vesi ei juurikaan jää seisomaan muun muassa seiniin. Se siis riittää, kun lastaat suurimman osan vesistä pois ja otat tämän sihdin ja tyhjennät kaikki irtokarvat vieressä olevaan roskikseen. Trimmitila meillä on erillinen ja kaikki välineet löytyvät välinekaapista. Sieltä voit ottaa apuvaunuun tarvitsemasi välineet, jonka jälkeen voit sulkea kannet ja oven, ettei karvat pääse sinne. Koska meidän fööni on hyvinkin tehokas ja sillä saa kaikki pohjavillat räjäyteltyä ympäri seiniä. Mutta onneksi tämäkin on tehty helpoksi. Meillä on varsiimuria, teräväkuivainta, robottiimuria ja myös siivouskaapista löytyy desinfiointiainetta ja liinoja. Niillä voidaan käydä läpi käytetyt tasot. Käytön jälkeen desinfiointiaine takaisin siivouskaappiin ja liina pesuun. Tassun jäljistä huolehtii roboimuri. Laita se vaan virtanapista päälle. Sitten otetaan Pörrö-porukkaan hieno pörrökuva. Kamera ja siihen ohjeet löytyvät taukotilasta. Ja ohjeet on tosi simppelit. Sieltä tuli kuva ja siinä kestää hetken kehittyä. Ja noin, nyt se alkaa näkymään, niin voidaan laittaa seinälle kehittymään vielä loppuun asti. Jaa pörrösi käynti Pörrö.pisteellä #Pörrö.piste ja täkäile meidät siihen, niin voit joka ikinen kuukausi voittaa 1 tunnin käyttöaikaa tilaan.